sanat oli niin liian vaikea. Kissa kirjoitti kaikki foneettisesti, mutta se on liian complicated. Ja sitten me yritimme ensin, että mä sanoin, okei, mä laulan sen, että sä voit kuule nämä sanat ja kuinka ne lausutaan. Demolaulu. Lauloin, kaikki naura siellä talkomossa. Ja ne sanoivat, että okei, hän on, sinä soitat, laulat.